Terveyden ja hyvinvoinnin laitos antaa tarkat raamit, kuinka asiakkaan kanssa toimitaan. Palvelutarpeen arvioinnista voidaan hyvin miettiä, että milloin se tehdään, mutta asiakassuunnitelma ja palvelutarpeen arviointi tulee tehdä. Ja jokaisen palveluun pitää tehdä oma palvelutarpeen arviointinsa. Asiakassuunnitelma on kuin se käsikirjoitus, mikä kirjoitetaan asiakkaalle. Ja sen pohjalta toimitaan ja jokaiseen palveluun, joiden pitää olla tarpeenmukaisia, niin niihin tehdään se arviointi, palvelutarpeen arviointi. Ja palvelutarpeen arviointia ei saisi ulkoistaa sellaisille tahoille, kuten opiskelijat tai muut, ja varsinkin alihankkijoille, koska he voivat kirjoittaa millaisia tahansa tarpeita. Minun suunnitelmassani oli tarkat tarpeet, ja niiden mukaan ei toimittu, ja se on tullut maksamaan sen 800 tonnia yhteiskunnalle, koska ei noudatettu asiakassuunnitelmaa. Ja tämä on se esimerkki koko tilanteesta, mitä tapahtuu. Ensimmäiseksi, Hans Kelsenin puhtaan oikeusopin normihierarkia, mikä on pohjana kaikkeen oikeudelliseen toimintaan, mikä jokainen oikeustiedettä opiskellut tietää. Toimittaja, joka editoi elämäkertani käsikirjoitusta, sen nimi on Livingstone Samsonite, pyysi liittämään selvityksen tähän pyramidiin. Juha Hyrkkäällä on oikeus HIV-lääkitykseen ja osallistua valitsijamiehenä kirkolliskokousedustajan valitsemiseen seurakuntaneuvoston jäsenenä. Mutta alihankkijalla ei ole oikeutta asettaa juuston pyytämistä syyksi rikkeenä asumissopimuksen purkamiseen. Olen saanut tekstin kirjoitettua elämäkertaani sekä tutkimussuunnitelman kasaan aiheesta asunnottomuus vai kodittomuus. Olen itse kokenut 7 vuoden kodittomuuden, minkä aikana olen kokenut 5 fyysistä ja 12 seksuaalista väkivallan tekoa. Elän ilman HIV-lääkitystä ja tuberkuloosihoitoa, koska en sovi palvelupolkuun. Minulla ei ole päihdeongelmaa ja olen todistetusti mielenterve. Tämä on ajanut minut puhumaan kodittomuudesta. Sosiaalijärjestelmä on tällä hetkellä jäänyt korjaamaan omaa virhettään, mikä koko ajan tuo esiin uusia häiriöpalveluja sen sijaan, että alkuperäinen ongelma ratkaistaisiin. Minusta on tehty yli 100 haastattelua, olen ollut tähän mennessä 3 vaaleissa. Olen joutunut pakotetusti kokemaan sen, mikä on arkipäivää monelle. En voi pitää edes oman terveyteni vuoksi suutani enää kiinni. Toiseksi, primääriongelmani ei ole asunnottomuus tai kodittomuus, vaan yhteiskunnasta pois sulkeminen. Ollessani sisäministeriön vaalitilaisuudessa puhuimme kotoutumisesta ja kotoumisesta. Koska olen suorittanut ulkomailla yliopistotutkintoni ja asunut liki 20 vuotta pois Suomesta, oli omaishoitajaksi Suomeen palaaminen shokki. Kotouminen eli reintegraatio tarkoittaa toimenpiteitä, mitä tarjotaan Suomesta vapaaehtoisesti kotimaahansa palaaville. Se voi olla esimerkiksi asunnon rahoittamista tai koulutusta. Minun oikeustieteen lisensiaatin tutkinto ei ollut validi ja minua pidettiin nobodylla. Olin yhteiskunnalle irtolaisaineesta. Omaishoitajuuteni päättyi äitini karkaamiseen alkuvuodesta 2017. Hän löytyi 1,5 vuorokauden päästä sairaalasta. Voin kertoa noiden tuntien olleen kauheimpia elämässäni. Pahempia kuin yksikään pahoinpitelemiseni. Minulle todettiin HIV ja latentti tuberkuloosi. Samalla minulle laadittiin hyvin tarkka asiakassuunnitelma, mikä koostui 3 kohdasta. 1. HIV-lääkitys, tuberkuloositutkimukset ja psyykkinen tukihoito. 2. Väitöskirjaopinnot oikeustieteellisessä tiedekunnassa ulkomailla, mihin minulla on opinto-oikeus. Käännöstutkintoni auktorisoiminen. Olen kaksikielinen suomen ja espanjan kanssa. Olen opiskellut 4 vuotta kääntäjän koulutuslaitoksella Suomessa ja Espanjassa. Hyväksi luin opintoni kuitenkin tutkintooni kansainvälisistä suhteista. Minulle löytyi asunto Turusta, missä on ainoat käännöstieteen pääaineopintomahdollisuudet Suomessa. Vuokranantaja ei hyväksynyt Kelan takausta, vaan talletuksen. Myöhemmin heinäkuussa oikeuskansleri on antanut moitteita Kelan toiminnasta samanlaisissa tapauksissa. Kela hukkasi kaikki dokumenttini tuhansien muiden joukossa.
Olen joutunut tekemään valtavan työn todistaakseni virheen. Kelan omista tiedostoista löytyy jopa tarkat kellonajat, milloin asiani on käsitelty. 25.4., 86.4. ja 27.4. Nämä ovat minuutilleen ja sekunnilleen tavoitettavissa. Lisäksi Kelalla on ollut käytettävissä parkkikuitti, mistä nähdään dokumenttien toimitus Autotalon toimistoon. Kelan IT-osasto on kertonut, että virkailija toimi väärin. Hänen olisi pitänyt lähettää koko 800-sivuinen materiaali Pitäjänmäen skannauskeskukseen. Koko materiaali katosi. Vuonna 2021 asia tuli esille Helsingin Uutisen jutussa ja Kela joutui myöskin viestinnän puolesta myöntämään virheensä. Tämän jälkeen Kela on kieltäytynyt kohtaamasta ja korvaamasta vahinkoa. Minä jäin toukokuussa tämän virheen takia bussipysäkille ilman asuntoa, ilman HIV-lääkitystä, 28 € taskussa ja bussilippu Helsinkiin. Tämän jälkeen asiakassuunnitelma on haluttu unohtaa ja koittaa löytää minulle uusi identiteetti, mikä olisi päihde- tai mielenterveysdiagnoosi. Ina Mikkola kysyi minulta haastattelussa, miksi en suostu olemaan juoppo. Vastaus siihen on väkivalta ja leimaaminen. Kolmanneksi, Hietaniemen kadun palvelukeskus asunnottomille on päihdehuoltolain alainen ja siellä on käyttöhuone. Minut ohjattiin Hietaniemen kadun palvelukeskukseen asunnottomana. Kukaan ei kertonut, että paikka ei sovi minulle. Olen saanut vihdoin todistuksen palvelukeskuksesta 22. huhtikuuta 2023, että minua on ohjattu 20. syyskuuta 2017 lähtien väärään palveluun. Helsingin kaupunki on siis toteuttanut tietoisesti väärää palvelua liki 6 vuoden ajan. Palvelukeskuksessa alistuin erityisen suojelun tarpeen alaisena toistuvaan väkivaltaan, kiristykseen, seksuaaliseen ahdisteluun ja vihapuheeseen. Kyseisessä laitoksessa on työntekijöiden pitämä käyttöhuone. Se on niin normaali, etteivät ohjaajat edes ymmärrä rikkovansa lakia. Oikea käyttöhuone turvaa ihmisten kuolemat, yliannostukset ja esimerkiksi amputaatiot. Helsingin kaupungin ylläpitämä käyttöhuone ei testaa esimerkiksi fentanyyliä eikä auta narkomaaneja. Samalla se aiheuttaa vaaraa ympäristölle. Käyttöhuoneen käyttäjät, heidän tarvitsevuutensa esimerkiksi seksin suhteen, he yrittävät iskeä siellä asuvia homoseksuaaleja. Käyttöhuone toimii näin, lainan haastattelua. Kaveri haki aktiivipussin, siis ruiskut ja neulat siitä tiskiltä. Se yritti mennä yläkertaan, mutta ohjaaja tuli perässä ja ohjasi kädestä pitäen alavessaan, mikä on käyttöhuone. Siellä saa pistää, eikä sinne tule kytät. Ne on hoitsuja ne ohjaajat. Eli ne soittaa ambulanssiin, jos joku vetää överit. Muutamia on kuollut. Tämä huumerikos tapahtuu siis Helsingin kaupungissa. Sama palvelukeskus on ihmisille, jotka esimerkiksi saavat häädön. Elokuussa 2020 poliisipartio vei häädön saaneen sairaseläkeläisen miehen sinne. Lehtisaarelaismies, entinen nokialainen, meinasi menettää kätensä kellon ryöstöyrityksessä. Minulta vietiin paikassa tietokone, missä oli kirjoittaminen romaanin käsikirjoitus ja 80 sivua väitöskirjani teoriaosa. Ensimmäiseksi googlasin paikasta tiedot. Näytölle ilmestyi paikassa tapahtuneet kuolemantapaukset. En uskaltanut mennä, mikä oli oikea päätös. Ketään ei päihdeismaisessa elävää ei saa laittaa lähellekään huumeiden käyttäjiä. En ole ollut koskaan nähnyt moista ja minua pidettiin suoraan narkkarina. Katsottiin, että on oman käden oikeus yrittää raiskata minua, lyödä minua tai stalkkaamalla kiristää. Neljänneksi, HUS ei halua hoitaa homoseksuaaleja ja HIV-potilaita. Ensikontaktista lähtien oli selvää, että HUSin hoitajat eivät tehneet työtänsä. Sain erästä kirjailijakeskustelusta mielenkiintoisen kommentin. Lääkäri oli todennut, että hoitajien mielestä sairaala toimii paremmin ilman lääkäreitä. HUSin hoitaja totesi minulle, että mene päivystykseen ja sano, että aiot tehdä itsemurhan. HUS-lapin näytteenottaja antoi minulle purkin, että hae virtsaa narkkarilta, niin saadaan sinulle oikea diagnoosi. Viimeisellä yhteydenotolla minulle ei annettu näytetietoja enkä saanut puhua lääkärin kanssa.
Toisella kerralla minut lähetettiin paikkaan, missä narkkarinainen riisui itsensä ja alkoi hivellä. Tein rikosilmoituksen, mutta sana vastaan tilanne. HUS tiesi naisen väkivaltataustan ja huumetaustan. Elän ilman lääkitystä, koska HUS toistuvasti kieltäytyy hoitamasta HIV-tartuntaani eri verukkeille. Minulta on otettu viimeksi verikokeet 3 vuotta sitten ja tuberkuloosikokeet 5 vuotta sitten. Meidän pitää muistaa, että HIV muuttuu AIDSiksi ja tappaa. Tartuntatautilain mukaan HUS on velvoitettu hoitamaan minua. HUS on antanut tekosyitä, vaikka heillä on palvelusopimukset, joille lääkitykseni ja asuntotilanteeni olisi saatu järjestymään jo huhtikuussa 2018. Sairauteni hoitamattomuus johtuu yksinomaan HUSin välinpitämättömyydestä. 5. Suomessa ei ole asunto ensin -ohjelmaa. Laitan kuvan, missä esitän kysymystä apulaispormestari Daniel Sazonoville asunnottomien palvelupoluista Helsingissä 200 ammattilaisen edessä Helsingin Diakonisessa laitoksella. Kuva on Y-säätiön ottama. Hypoteesini väitöskirjaan lähtee siitä, etten ole ainoa. En siis huuda vain omaa tuskaani, vaan koen päivittäin vertaisteni katkeruutta ja kipua. Euroopan ihmisoikeussopimuksen ratifiointi 1.1.87 kielsi irtolaislain. Irtolaislain tarkoituksena on pitää epämiellyttävä aines pois hyvien ihmisten silmistä. Varsinkin monien irtolaisnaisten kamalat kokemukset ovat jääneet sosiaalityön piilotetuksi häpeäksi. Vuonna 1.1.87 lakkautettu irtolaislaki muutettiin vain päihdehuoltolaiksi. Nyt vain ei ole enää huoltopoliisia. Kodittomille tarkoitettu asumisen tuki on päihde- ja mielenterveystyön alainen. Esimerkiksi Hietaniemenkadon palvelukeskuksessa asioiminen koodaa asiakkaan heti päihdehuoltolain asiakkaaksi. Minut ryöstettiin kyseisessä laitoksessa ja 3 kaveria virtsasi päälleen. Jotta minut saatiin suojaan, minut kirjattiin ongelmaksi. Suomen johtava HIV-lääkäri, HUSin osaston ylilääkäri Jussi Sutisen lausunto ohitettiin. Hietaniemenkadon palvelukeskuksen oma lääkäri kirjoitti minusta juopon paperit minua tapaamatta. Sosiaalityöntekijä, jota en ollut koskaan tavannut Haapasta, kirjasi minut juopoksi. Suomessa voi olla alkoholisti juomatta alkoholia. Suomen arvostetuin tutkija Riitta Granfeldt on todennut kodittomuudesta, että ihmisille voidaan tehdä toinen diagnoosi. Ja tässä diagnoosin mukaan tarvitaan irtolaislain mukaista tarkkailua. Minut lähetettiin maaseudulle jo toiseen irtolaislaitokseen, irtolaislain aikaiseen huoltolaitokseen. Ensimmäisessä huoltolaitoksessa, missä minulle yritettiin aloittaa HIV-lääkitystä, joudun kertomaan ihmisille alkoholin käytöstä. Kerroin pahimmasta putkestani. Vuonna 2005 matkallani Rion karnevaaleille kävin 10 iltana peräkkäin baarissa. Tämän matkakertomukseni kertominen maksoi kaupungille 8 000 € 6 viikon aikana. 6. Suomessa toimii irtolaislain aikaisia huoltolaitoksia. Toinen irtolaislain aikainen huoltolaitos olikin pahempi. Veroparatiisiyritys, mikä toimii suomalaisen osakeyhtiön pulvanoimena osuuskuntana. Minut lähetettiin ensin sen takia, että en käyttänyt alkoholia, muka suojaan kylmä. Toisen kerran minut ohjattiin tänne, koska Hietaniemen kadulla ei enää pystytty turvaamaan henkeäni. Minulla oli tähän HUSin lausunto lääkityksen aloittamisesta ja lakimiehen lausunto opintojen jatkamisesta ja rikosilmoitus asiakkaasta. Samalla Kelassa oli käyty potilasjärjestön kanssa sopimassa tulevista asuntotarjouksista. Järjestelmä ohitti kaikki tarpeeni. Minut oli leimattu. Muistetaan, että ihmisen kutsuminen alkoholistiksi on kunnianloukkaus. Tässä se tapahtui järjestelmän puolesta, jotta henkeäni voitaisiin suojella. Alussa minulla oli turvallisempaa, mutta kaikki muuttui hirvittäväksi painajaiseksi. Minä jouduin noukkimaan tupakan natsoja tupakoimattomana pihalta, siivoamaan koirankakkoja laitoskeittiöstä. Kaikki toiminta perustui ihmisen nöyryyttämiseen. Asuin 2 kuukautta keittiössä sermien takana, siellä juoksenteli hiiriä lattioilla. Vaihtoehtona olisi ollut mennä asumaan ilmastoimattomaan luukkuun vanhassa navetassa. Pitää muistaa hengityssairauteni. Olisin joutunut käymään ulkohuussissa, minne mennään hevoshaan läpi. Viereisessä huoneessa kuorsasi taposta istunut linnakundi, joka oli vannonut tappavansa kaikki homot.
Hän esitteli itseään toistuvasti keimaillen ja välillä kertoi, mihin kohtaan veitsellä iskemällä ihminen kuolee. Silloin hänellä oli muuten veitsi kädessä. Toinen linnakunde tuli istumaan sänkyyni ja kourihaaroja. Saunassa en uskaltanut käydä, koska vanhat äijät saattoivat tulla hinkkaamaan itseäni reittäni vasta. Tämän olen kuvannut kirjassani lukuun Kauhujen talo. Sain pari kertaa ruuasta oireita allergikkona. Se oli toistuvasti makaronia. Juustoa tai maitoa ei saanut. Juuston pyytäminen oli huoneessa tupakointiin verrattava rike, mistä seuraa uloskirjaus ja siitä huudettiin. Omistaja huusi, välillä valheellisin perustein. En saanut puhua homoseksuaalisuudesta. Normaalisti normaali verenpaineeni kohosi ja jouduin ottamaan nukahtamislääkettä pelon takia. Itkin. Paikassa käytiin kaikesta kauppaa. Henkilökunta välitti venäläistä tupakkaa asiakkaille. Tuntui, että tupakointi oli ainoa asia, mistä puhuttiin. Vaikka oli kaupungin kanssa puhuttu opinnoista, niin minua ei autettu. Minua kutsuttiin tyhmäksi, oudoksi ja idiootiksi. Varsinainen hoitovirhe tapahtui seuraavasti. Minut oli lähetetty HUSin osaston ylilääkärin lausunnolla ja paikan omistajalla oli tarkka ja yksityiskohtainen tieto kyseisestä lausunnosta. He halusivat kuitenkin minusta hoitosubjektin, henkilön, joka on tehty hoitoa varten, ja heidän limited-yhtiönsä rahantekovälineeksi. Kaupungin maksusitoumuksessa lukee asumispalvelut. Minulle kiikutettiin parin kuukauden päästä allekirjoitettavaksi sopimus, missä lukee päihdekuntoutus. Samoin minulle sanottiin, että tietokoneen saan vain jos tekeydyn mielisairaaksi. Heidän lääkärinsä toteaa minut mielisairaaksi todistuksella. Suurin ongelma tässä sopimuksessa oli kuitenkin HIV-lääkitys. Lakimieheni oli yhteydessä yrittäjään. Minulle annettiin 3 vaihtoehtoa. 1. Allekirjoittaa sopimus, että olen päihdekuntoutuksessa ilman minkäännäköistä oikeaa diagnoosia, jolloin kiristyksen kautta olisin saanut HIV-lääkityksen, mikä oli alkuperäinen syy sijoituspäätökseen, mutta minut olisi leimattu. 2. Palaan paikkaan, missä sain tappouhkauksia ja henkini oli vaarassa, siis Hietaniemenkatu. 3. Lupaudun, etten ole missään tekemisissä sosiaalityön tai sosiaalityöntekijöiden kanssa ja ettei minun lakimieheni häiritse heitä. Olin hiljaa oman turvallisuuteni vuoksi, mutta ilman elintärkeää lääkitystä. Vasta liki vuoden tuossa paikassa olon jälkeen tuli korona. Silloin yhtiö luki diagnoosini ja he tajusivat, että kyseessä on homoseksuaali HIV ja tuberkuloosipotilas, jolla ei ole päihde- tai mielenterveysongelma. Tästä alkoi valtava painostus, että minut saadaan pois. 7. Vaalihäirintä. Tämän sanon äärimmäisen kovalla äänellä. Kyseisen irtolaislain aikaisen huoltolaitoksen omistaja on alkanut stalkkaamaan minua. Kenelläkään sosiaalialan toimijalla ei ole oikeutta levittää diagnooseja tai tietoja asiakkaista. Hän on soittanut läpi toimittajia. Seurakuntaneuvoston jäsenenä hän on soittanut minusta jopa kirkkoherralle. Y-säätiön paneelin jälkeen hän soitti minusta tehtävän dokumentin tekijälle. Olen saanut hänen kommenttejaan toimittajilta nauhalle. Hän on muun muassa kertonut, lainaus, minä vihaan sitä hinttiä. En ole missään yhteydessä maininnut tuon toimijan nimeä. He käyttävät kuvani päihdekuntoutuksen mainosmateriaalissa ilman lupaani. Sen mainitseminen on todella laitonta, koska he leimaavat minut päihteiden käyttäjäksi. Ja he puhuvat, että ovat tehneet minusta palvelutarpeen arvioinnin ja asiallisen toiminnan. Myös muuta vaalihäirintää olen saanut toimijoilta, koska omat puheeni eivät miellytä henkilöitä, koska puhun kodittomuudesta. Puhun toimijoista, jotka tekevät päihdediagnooseja kaikista. Ja tämän jälkeen olen saanut ainakin 4 eri taholta vaalihäirintää. Ja lopulta jouduin pakenemaan kokoomusaktiivin luokse pelkästään sen takia, että minun turvallisuuteni toimijan paikassa oli todella vaakalaudalla. Minulta pyydettiin kirjoitus julkisella paikalla, että asun hätämajoituksessa. Tällaista ei koskaan saa poliittiselle toimijalle tehdä. 8.
Häiriöpalvelut ovat vääriä palveluita, mistä ei ole ihmiselle mitään apua ja ne vievät oikean avun sitä tarvitsevalta. Tässä puussa, mikä kuvaa minun asiakassuunnitelmaani, alkuperäinen asiakassuunnitelma, mikä on monialainen, siinä on vain muutama kohta ja siinä keskitytään tutkintoon, ammattini virallistamiseen ja väitöskirjeen, joka on minun elämänlankani. Tämän hinta ilman Kelan mokausta olisi ollut 3600 €. Olen käynyt kuitenkin 168 häiriöpalvelussa. Koko touhu on maksanut yhteiskunnalle 340 000 €. Minä olen palkkasaatavina eläkepalkkojen mukaan menettänyt 321 tonnia ja yhteiskuntaveroja 97 tonnia. Potilasjärjestö kutsui Helsingin etsivän lähityön palavereihin. Palaverissa käytiin läpi yliopiston kirja. Siinä luki, että olen suorittanut 160 opintopistettä, jotka ovat vanhasta järjestelmästä siirtyneet käännöstieteen opintoja. Samassa palaverissa käytiin läpi yli 400-sivuisen käännöksen ja aihe, mikä oli tehty ennen sairaslomani ecuadorilaisille ihmisoikeusjärjestöille. Kävimme läpi väitöskirjatutkimustani. Soitimme sosiaalitoimeen, missä he ilmoittivat, että olen eläkkeellä. Purskahdimme kaikki nauruun. Kukahan se eläke on maksanut? Ilmeisesti suivautuneena kyseinen sosiaalitantta kirjasi minut sitten työttömäksi. Pääasiassa yksityiset hankkijat ja Helsingin kaupunki ovat käyttäneet minua häikäilemättä tulkkina. Olen joutunut tulkkaamaan poliisilla käännytyspäätöksiä Migrissä, pankissa, sosiaalityössä, sairaalassa. Näitä on kertynyt satoja, jopa tuhansia. Minulla on kerran maksettu 8 vuodet opinnot vaatineesta tutkinnosta, vaikeasta käännöksestä, jopa palkka. Sain jogurtin, 2 nektariinia ja banaanin. Äärimmäisen mielenkiintoinen yksityiskohta. Yksikään näistä 168 häiriöpalvelusta ei ole miettinyt käänteen ammattiani. Eli työllistyminen ei kodittomalle ole mukaan mahdollista. Saati, että hän ansaitsisi oikeaa palkkaa tekemästä vaativaa koulutusta vaativasta työstä. Minulla on muun muassa käännösviestinnän Suomen opinnot. Muuten Migri käyttää käänteenä marokkolaisia kouluttamattomia tulkkeja, jotka ovat asuneet Espanjassa. TE-ministeriö on antanut minusta lausunnon, etten ole oikeutettu väitöskirjatutkijana tukiin. Ja he opastivat minut, että tiedätkö missä Kela on. Tässä tilanteessa minut siirrettiin suuren toimijan asiakkaaksi. 9. Alihankkijat eivät toteuta työtänsä. Minulla on valtava kuvamateriaali kaikesta toiminnasta. Olen ollut ilmainen työjohtaja. Meillä on ongelma, että isot firmat eivät käytä oikeita kokemusasiantuntijoita, vaan koulutettuja kokemusasiantuntijoita, jotka kertovat halutun tarinan. Tämä kokemukseni toimijoista on tärkeä syystä, että se kertoo holtittomasta rahan käytöstä. Kutsun monia yhdistyksiä kykloppi-yhdistyksiksi, koska heillä ei ole varsinaisia asiakkaita. He tekevät hyvää tuottaakseen itselleen rahaa. Monien toimijoiden toiminta ei kestä lähempää tarkastelua. Äärimmäinen esimerkki tästä koko hulluudesta on hoitohistoriani. Minulle epäili mielenterveysongelmaa YTHS:n ylilääkäri, joka paljastui gynekologiksi. Mielenterveyslausunto todettiin lääketieteellisesti mahdottomaksi. Päihdelausuntoa minulle ajoi sairaanhoitaja, kaupungin alihankkija, joka paljastui kätilöksi. Gynekologi ja kätilö hoitavat sukupuolisuhteesta tarttunutta yleisvaarallista infektiosairautta. Esperiköiden muslimilähihoitaja, opiskelija, kesätyöntekijä, joka ei sietänyt homoja, kirjoitti minusta lausunnon, että olen uhkaava ja aggressiivinen, koska valitin keittiössä vesilätäkössä menevästä mahdottomattomasta jatkojohdosta. Tämä lausunto taltioitiin, vaikka siellä ei otettu huomioon EU-komission psykiatrian tai HUSin osaston ylilääkärin lausunto. Monia muita lukuun ottamatta myöskin. Helsingin Diakonissalaitoksen sosionomia-opiskelija otti minun yhteyttä tarjotakseen tukiasuntoa ilman mitään järkevää tukea. Luin uudelleen kyseisen opiskelijan lausunnot. Ne olivat äärimmäisen loukkaavia. Diakonissalaitos tietää tarkalleen kuka olen, sillä olin heidän Pride-haamonsa vuonna 2021. Opiskelija ehkä itsenäisesti vähätteli homoseksuaalisuuttani ja syytti minua väkivallan provosoinnista. Totesi, että olen yksilö, jota täytyy vahtia, eli irtolaislaki. Hän nauroi poliittiselle uralleni ja vaati minua luopumaan poliittisesta toiminnasta ja seurakunnalliset luottamustehtäväni olivat hupatusta.
Hän totesi, että hänelle tulee olla oikeus saapua tarjottuun asuntoon milloin tahansa, koska minä häiritsen ihmisiä. Hän haukkui minua työtä vieroksuvaksi vätykseksi. Hän sosionomi-opiskelijana osoitti ylivertaisuuttaan minua nähden. Olin yhteydessä firman viestintään palvelualuejohtajan. He totesivat palvelun olevan väärä ja olivat sitä mieltä, etteivät he tarjoa minulle asuntoa. Mutta samalla he välittivät kaupungille viestin vain, ettei asiakas halua ottaa apua vastaan. Ei sitä, ettei se sopinut. Olen 123 haastattelun kautta todennut, että apua ei välttämättä etsitä, vaan halutaan, että se tuottaa vain rahaa. Sopimukset ovat irtolaislain mukaisia ja asiakkaan tarve ei tule esiin näissä sopimuksissa. Tässä tuo keltainen pyramidi tulee vahvasti esiin. Eli se, että HIV-hoidon tarve siellä ylhäällä on se tärkein asia. Siihen pitäisi keskittyä. Ei mihinkään muuhun asiaan, että ihmistä täytyy vahtia. Ja se, että kuinka ihmisen HIV-hoitoa yritetään hoitaa huumepuolella. On olemassa muun muassa sellainen palvelu kuin kotikatko, K-isolla, katko-isolla. Ja se todistaa sen, että jos omaishoitaja joutuu kirjoittamaan kotikatkon, eli kotona tapahtuvan katkosopimuksen, vain sen takia, että hän saa asunnon. Valitettavasti hyvin monet tekevät tämän, ja tämä väärentää tilannetta. Eli olen täysin sitä mieltä, että asunto ensin mallia ei ole olemassa. Ja omat sopimukseni tutkineena ja kaikkina muina huomaan ja pystyn sen 100% todistamaan. Meillä ei tarjota oikeaa asumista, semmoista, joka integroi ihmisen yhteiskuntaan, mikä asunto ensin malli oikeasti vaatisi, vaan se erottaa ihmisen kuulumaan johonkin huumeiden käyttäjiin tai muuhun mielenterveysryhmään. 10. Alihankkijat eivät käytä rahojaan tarkoitettuihin kohteisiin. Diakonissalaitos esimerkiksi olisi kyennyt järjestämään oikeat palvelut, mutta kun asiakkaan tarpeita ja muutoksia ei oteta huomioon, vaan se, että otetaan se liiketoiminnallinen malli, niin näitä ei pystytty toimintaan. Olen ollut valtavasti heidän toiminnassaan mukana koskien sateenkaarikodittomuutta ja tiedän, mistä puhun. Olen vihainen tajutessani, etten merkitse yksilönä mitään. Minun terveyteni ei ole minkään arvoinen. Tämän takia pyydän, että lausuntoni kuullaan tarkasti, sillä me emme voi olla sinisilmäisiä. Omat silmäni avautuivat tutkimukseni myötä ja jouduin myöntämään olleeni tyhmä. Tämän voin kääntää oikeaksi kokemusasiantuntijuudeksi ja viestiä päättäjille virheestä. Mitä tapahtuu? Olen ollut kouluttamassa ulkomaalaisprojektia. Olen ollut ensimmäinen lipunkantaja Prideissa. Olen ollut testaamassa heidän toimintaansa ja olen osallistunut erinäköisiin korttelijuhliin ja muihin. Diakonissalaitoksella oli opetusministeriön kautta rahoitettava ATL-hanke, jonka yhtenä pilarina oli sateenkaarikodittomuus. Minä sain 3. väitöskirjan oikeuteni koskien juuri sateenkaarikodittomuutta keväällä 2022. Diakonissalaitos ei käyttänyt hankkeen rahoitusta oikein. Käytännössä ne menivät alkoholistin taskuun. Diakonissalaitos vältteli minun käyttämistäni tietolähteenä, vaan he hankkivat tietoja naurettavasta nettikyselystä, mitä julistettiin tietona. Jos tuon kyselyn ristiin taulukoisi, kaikki Suomen viralliset asunnottomat olisivat homoja. Diakonissalaitosta oli varoitettu muun muassa Y-säätiön kautta toiminnasta. Heillä oli alkoholista työntekijänä, joka vei partneriaan matkoille Diakonissalaitoksen piikkiin, eivätkä he toteuttaneet projektia. Esimerkkinä ovat koulutukset ja varsinkin loppuseminaari. On hävettävää, että julkisesti Helsingin Diakonissalaitos julistaa tätä kautta homoseksuaaleja huonosti koulutetuiksi. Samalla Diakonissalaitoksen mielestä homoseksuaalit kuuluvat psykiatrian asiakkaiksi. Nämä ovat tulleet esiin julkilausumissa. Tutkimassani sateenkaarikodittomuudessa ongelma on hyvin lähellä esimerkiksi kuulovammaisuutta, missä lapset halutaan eristää muiden tietoisuudesta. Tämä aiheuttaa tukiverkon kaatumisen. Sateenkaarikodittomuus esiintyy huomattavasti myöhemmin kuin muu kodittomuus ja se johtuu perhesuhteen puuttumisesta.
Sateenkaarikodittomuudessa ei ole pyöröovi-ilmiötä. Eli se kierre saadaan luottamuksella katkaistua. Tarpeet ovat vain lähempänä esimerkiksi vammaishuollon palveluita. Päihdepalveluissa sateenkaarikoditon pahoinpidellään heti. Kansainvälisten tutkimusten mukaan sateenkaari-ihminen jää 14 kertaa useammin kodittomaksi kuin muut. Samoin kodittomuudessa sateenkaari-ihminen kohtaa 14 kertaa useammin seksuaalista väkivaltaa. Olen tehnyt yhteistyötä Euroopan suurimman projektin kanssa, mikä toteutetaan Espanjassa. Kielitaitoni ansiosta olisin ollut valtava apu myös Diakonissalaitokselle. He päättivät kuitenkin ohittaa minut ja ostivat ulkopuolisia palveluita samaan asiaan, mitkä johtivat heidän rahoitetun projektinsa täystuhoon. Järkyttävää on heidän työntekijöidensä suhtautuminen homoseksuaaleihin. Hankkeen vetäjä oli pahasti alkoholisoitunut mielenterveyspotilas, joka toi transvestiitti-vaimoaan kaikkiin projekteihin. He kiersivät tilaisuuksia leikkien lesboparia. Tämä on vaikea asia ymmärtää. Kaikki asiat eivät ymmärrä, mitä sateenkaarevuus on. Eivät edes he itse. Eräs transseksuaalinainen kertoi minulle, että asiasta puhuminen on niin tabu, että sen päälle on vedetty metroja multaa ja lettivalkoiset. Pukeutumisperversion omaava mies saa tyttöillä, mutta hän jatkaa heteroseksuaalina. Hänen naispuolisesta puolisostaan ei tule lesboa, jos mies vetää mekon päälle. Tämä on selvä. Diakonissalaitos on valitettavasti antanut päinvastaista sateenkaarivalistusta. 11. Seksuaalinen ahdistelu. Helsingin kaupungin valtuusto teki päätöksen seksuaalisen väkivallan tuomitsemisesta kaupungin toiminnassa toukokuussa 2018. Päätös oli melkein yksimielinen. Tämä ei kuitenkaan toteudu. Annan koskettavan esimerkin omasta tilanteestani. Minut yritettiin raiskata Hietaniemenkadun palvelukeskuksessa toukokuussa 2022. Olen tuonut sen julkisuuteen monin tavoin. Ensimmäiseksi Hietaniemenkadun palvelukeskuksen ohjaaja sulki lukun edessäni, kun yritin kertoa asiasta. Kyllä tämä asia pitää kertoa julkisessa tilassa luukun kautta, siis avoimessa tilassa. Ohjaajalla on oikeus sulkea luukku, jos juttu ei kiinnosta. Mulle se suljettiin. Toiseksi Haakan sosiaalityöntekijä löi luurin kiinni, kun yritin kertoa raiskausyrityksestä. Tästä on teletallennetiedot. Hän on jälkeenpäin kirjoittanut, että puhelu muka katkesi. Teletallennetiedot kertovat myös, ettei hän vastannut sen jälkeisiin puhelinyritykseen. Kolmanneksi, asiasta tehty muistutus tuli takaisin, ettei sitä ei todennäköisesti tapahtunut, koska en asunut kyseisessä paikassa. Tässä paikassa ovat kaikkien katuasunnottomien, kuten minun, myös hygieniapalvelut, ruokapalvelut ja muut. Poikaystäväni jätti minut, kun kerroin tapahtuneesta, koska hän kuvitteli, että minä olin tehnyt jotakin. Seuraava ahdistelutapaus tapahtui 13.12. kello 22.15. Sain tapahtuman kuvattua. Olen käynyt asian läpi useilla tahoilla. Kaupungin sosiaaliohjaaja juoksi seuraavana päivänä pakoon tapahtunutta, kun kerroin sen. Seuraavassa kuussa Hietaniemenkadun palveluohjaaja puki. Palvelukeskuksen sosiaaliohjaaja puki takin päällensä ja yritti paeta paikalta, kun näytin kuvat. Helsingin kaupungille miehiin kohdistuva seksuaalinen ahdistelu on tabu ja vaadin asioiden selvittämistä, koska olen kohdannut 12 kertaa seksuaalista väkivaltaa. Tämä kuohuttaa minua. Ja nämä on kaikki tapahtuneet kaupungin tiloissa tai alihankkijoiden tiloissa. Jos minut yritetään raiskata HIV-positiivisena, voin saada raiskaajalta toisenlaisen HIV-viruksen, tai jos kantaja on HIV-positiivinen, mutta sitä ei tunneta, hän voi syyttää minua tartuttajana. Eli pahoinpitelystä. Eli minusta voi tulla pahoinpitelijä siinä tilanteessa, vaikka olen uhri. Sommataanpa asioita hieman. Kela on oman lausuntonsa mukaan kadottanut hakemukseni. Helsingin kaupunki kieltäytyi noudattamasta monialaista asiakassuunnitelmaa. Lähti hoitamaan asiaa irtolaislain aikaisin menetelmin. Tämä johti siihen, että menetin koko omaisuuteni. Minut on pahoinpidelty 17 kertaa. Helsingin Sotepe on saanut todistetusti asiakassuunnitelman virkamiestä 3 kertaa. Syyskuussa 2017 ja 2018 2 kertaa. EU-komission psykiatri on todennut todellisen syyn kodittomuuteeni jo 1. syyskuuta 2017. Onko tämä muuten hankittu? Helsingin kaupunki ja Kansaneläkelaitos kieltäytyvät tekemästä yhteistyötä keskenään minun kanssani ongelman selvittämiseksi.
Virkamiehet vielä kieltäytyvät jopa esimiestensä käskyä kohdata minua. Ongelma on johtanut liki 800 000 euron tappioon minulle ja yhteiskunnalle. Tämä on vaarantanut minun ja ulkopuolisten terveyden koskien HIViä ja tuberkuloosia. Alihankkijat käyttävät palvelusopimuksiaan kilpinään jättäen palvelut toteutumatta. Eli siis tämä on nyt vielä aiheuttanut sen, että olin ehdolla kirkolliskokous sekä hiippakuntavaltuustovaaleissa. Ehdokasasettelu toi yllätyksen, että järjestelmä on ottanut minut pois seurakunnastani. Minä menettäisin täten asemani seurakuntaneuvostossa. Minut on siirretty tuomiokuntaseurakuntaan tietämättäni. En ole koskaan asunut kyseisen seurakunnan alueella. Koska minulla on diplomaatin koulutus, on entinen opiskelukaverini ihmetellyt tilannettani, bolivialainen diplomaatti. Puhuimme elokuussa vakavasti ja nyt viime viikolla hän totesi minulle, että hae ihmeessä nyt sitä turvapaikkaa. Koska sä et saa elintärkeitä lääkitystä ja että sinulta otetaan äänioikeus pois. Äänioikeus on ykkösasia ihmiselle. Kävin keskustelua myös vanhan ystäväni kanssa, jonka tunnen jo hänen erikoistumisajaltaan. Nyt hän on EU-komissiossa lääkärinä. Ensimmäisessä keskustelussa totesin, että miksi kammoan sosiaalityöntekijöitä. Nyt esimerkiksi tämä sosiaalityöntekijä kielsi toukokuussa, että minulla on mukaan olemassa edes asiakassuunnitelma, vaikka se on toimitettu virkamiesten itse kaupungille. Hän haluaisi sijoittaa minut paikkaan, missä on venäläisiä juoppoja, jotka muuten rakastaa homoja. Hän kieltäytyi soittamasta yliopistoni. Hän ei halunnut edes tutustua minun papereihin. Mä sain sitten täältä EU-ammattilaiselta. On Bidemanin kaavio, mikä esitän tässä. Läksimme tutkimaan ja tutkin 4 eri kielellä tätä kaaviota. Portugaliksi, suomeksi, espanjaksi ja englanniksi. Tämä kaavio kertoo kidutuksesta. Minua on eristetty, minua kohtaan on tehty joka ikinen näistä 8 kohdasta. Ja se on niin kuin pelottava siinä, että kun sä joudut menemään esimerkiksi sosiaalitoimeen, sä tiedät, että sut ottaa vastaan ihminen, joka ei halua tehdä sinulle oikeaa palvelua, vaan se, että mitä he keksivät järjestelmän mukaan keksiä. Eli se on se 169. luku. He eivät mieti sitä, että miten minusta tavoitteet ja minun terveyteni saataisiin kuntoon. Sitä odottaessa, jos ajatellaan, että me odotetaan hammaslääkäriä, siinä ihminen pelkää ja on vähän panikissa. Mutta tuossa tilanteessa, kun tiedetään, että sä joudut uudelleen mahdollisesti pahoinpidellyysi, se on aivan sama asia kuin kidutuksen uhret läpikäyvät NS-oikeudenkäynnissä. Se on aivan sama tunne. Ja se, että miten voidaan lähteä tutkimaan, onko asiakas pelkkä numero ja kauppatavara tässä koko asiassa. Tai hänet voidaan lähettää palveluun, missä hänen tarpeitaan ei oteta huomioon. Ja hänet tuomitaan köyhäksi koko loppuiäksi. Tällä koko tarinalla on yksi opetus. Tämä pystytään etsimään teoriassa ja tämä on minun väitöskirjassani myöskin. Ruotsalaistutkimuksen mukaan on olemassa asia nimeltä systeemihäiriötila. Systeemihäiriö koostuu 3 tekijästä. 1. Asiakasta ei kohdata. 2. Asiakkaan dokumentit eivät pysy kasassa. 3. Lainsäädännön ristiriita. Mietin tätä hyvin pitkään ja varsinkin tätä lainsäädännöllistä kohtaa. Mutta käydäänpä läpi. Kohta 1. Minua ei haluta kohdata. Esimerkiksi apulaispormestari Daniel Sazonov on antanut tarkat ohjeet, kenen pitää kohdata minua. Nämä kyseiset henkilöt eivät suostu tapaamaan minua, koska he pelkäävät kohtaavansa sen ongelman. Minua ei kohdata ammattilaisten toimesta, vaan minut lähetetään juuri opiskelijatytöille tai opiskelijapojille. Ja he eivät kykene missään tilanteessa vaativaan tehtävään. Myöskään ei suostuta yhteistapaamisiin. Eli Kela on sulkenut täysin ovensa minusta. HUSin lääkäri ei suostu kohtaamaan minua. Ja varsinkin sosiaalityössä ei minua päihde- ja mielenterveystyöntekijä pysty kohtaamaan, koska se olisi sama kuin veisi vauvat päivähoitoon syöpäosastolla. Kohta 2. Paperit.
dokumentit, eihän ne pysy kasassa edes omalla osastollakaan. Minkä takia EU-lääkärin dokumentteja ei ole tai HUSin osaston ylilääkärin lausuntoja? Eli esimerkiksi HUSin osaston ylilääkärin HIV-lausunto, missä hän vaatii asian järjestämistä, että minä kuolen, jos mä en saa lääkitystä. Se on toimitettu kirjaamon kautta, se on toimitettu virallisia kautta, sitä ei löydy. Mutta sitten sieltä löytyy kyllä sitten Esperi Cöyrin lähihoitajaopiskelijan lausuntoja. Ei näissä ole minkäännäköistä järkeä tässä koko touhussa. Eli tämä 14 500 sivua, mikä minusta on tehty, paperimateriaalia, täyttä roskaa, niin minkä takia se on tehty? Mutta sitten tämä kolmas asia, tämä lakijuttu, kesti mulla hyvin pitkään ja tein 123 haastattelua, minkä pohjalta löysin sen oikean syyn siihen. Eli irtolaislaki. Irtolaislaki kiellettiin Euroopan ihmisoikeussopimuksen ratifioinnin yhteydessä vuonna 1987. Vielä 36 vuotta myöhemmin meillä on, itse asiassa 37 vuotta myöhemmin, meillä on samoja irtolaislain aikaisia laitoksia, jotka toimivat samalla tavalla. He eivät kykene hoitamaan sateenkaari-ihmistä. Sateenkaari-ihminen raiskataan sen takia, että huumeiden käyttäjillä, päihteiden käyttäjillä on tarvitsevuus. Ja Pridessa on taas Love is Love -teema. Tämä raiskausyritysten tarve ei ole minkään näköistä ylpeyttä homoseksuaaleille. Tämällä ei myöskään toteuteta sitä, että ihminen kehittyy akateemisesti. Ja tämä on se, mikä maksaa yhteiskunnalle. Puhutaan, että tällä hetkellä yhteiskunnan ulkopuolella olevat ovat laiskoja. Mutta jos kukaan 168 näistä puun oksasta, mitä täällä on, niin ei mieti sitä, että minä olen opiskellut 8 vuotta yliopistossa. Vaan he miettivät, että olisiko se hullu vai olisiko se juoppo. Ei, tällä tavalla ei ihmisen asiaa ratkaista. Ja nyt mä joudun lähtemään vaatimaan sen perusteella, että minulta ei voi ottaa äänioikeutta pois sen takia, että Suomessa on joskus ollut irtolaislaki. Minä olen toimiva yksilö, jolla on selkeät tavoitteet elämän suhteen. Minä en ole työtä vieroksuva, vaan minä olen yrittävä ihminen. Ja juuri se, että jos vaalihäirinnällä tai muulla yritetään tainnuttaa ihminen, se ei valitettavasti tässä tilanteessa onnistu. Nyt minä tarvitsen hoidon ja minä tarvitsen apua väitöskirjaopintoihini, mutta minä tarvitsen myöskin mahdollisuuden. Eli juuri sen, että ne juurista kiskotaan ongelmat, mitkä on tapahtunut yhteiskunnan hukkaamien dokumenttien vuoksi, mikä on todistettu. Ja sen, että päihde- ja mielenterveystyöntekijä otti kaupungilla mutu huostansa ilman sitä, että hän käytti siihen oikeita diagnooseja. Nyt kiskotaan nämä juuret pois tästä puusta, ratkaistaan ongelma ja lähdetään miettimään tulevaisuutta ajatellen, kuinka tulevaisuudessa tämä asunnottomuus ja kodittomuus ratkaistaan. Ja nyt sitten tämä loppuasia tähän on se, että pääkaupunkiseudulla on Vantaan soten kautta tuli viime vuonna keskustelusta, oli sote-lautakunnassa. Helsingissä on pääkaupunkiseudulla on 7000 asunnottomia. Mä puhun 2000 asunnottomasta, jotka ovat päihteiden käyttäjiä, mutta 5000 kodittomasta. Henkilöistä, jotka asuvat joidenkin sohvalla, joilla ei ole oikeasti sitä paikkaa, minne he tekevät sen kodin. Yllättävää on, aikaisemmin mainitsen Riitta Granfeldtin tässä. Hän on erässä toisessa teoksessaan kirjoittanut, että kun hän vielä puolusti kodittomia naisia 90-luvulla, nyt 2020-luvulla hän puhui huumeiden käyttäjistä, jotka tarvitsevat katon pään päälle, missä he piikittävät. Tämä on päihteiden käyttäjille koti, tämä huumeaine, mitä he käyttävät. Mutta muille ihmisille koti on se paikka, minne he rakentavat sen oman ihanan valtakuntansa, missä he syövät sitä tyypillistä jouluista kirsikkakakkua. Se on se koti, mikä on esimerkiksi homoseksuaalin koti. Se ei ole paikka, missä mietitään päihteitä. Ja jos esimerkiksi ajatellaan sateenkaari-ihmisiä, niin vain 30% sateenkaarikodittomista on päihdeongelma. Siinä ei puhuta päihteistä. Eli ihmistä erityisen haavoittavassa asemassa, mitä koditon on, niin häntä tulee suojella, mihin ihmisoikeussopimukset velvoittavat. Ja tätä ajan tutkimuksellani me emme voi mennä päihteiden käyttäjien
etu edellä. He eivät kuulu edes asuntoasioista vastaavan ympäristöministeriön alaisuuteen. He kuuluvat sosiaali- ja terveysministeriön alaisuuteen. Eli meillä annetaan ihmisille ulkopuolisten alihankkijoiden rahan tarpeen vuoksi päihteiden käyttäjille, laittomien huumausaineiden käyttäjille se paikka, missä he piikittää. Mutta ne ihmiset, jotka oikeasti tarvitsivat esimerkiksi tehdä väitöskirjaa, niin heidät sijoitetaan äärimmäisen uhanalaiseksi ja jätetään kaikki mahdollinen pakollinen sairaanhoito tekemättä. Jälkilisäys. Sain puhelun yllättävästä lähteestä. Asiastani kertoi eräs Helsingin kaupungin entinen työntekijä, joka ei voi ymmärrettävistä syistä kertoa omaa nimeään julkisuuteen. Silloin kun Ulf Kantell otti minut asiakkaakseen, on hän päihde- ja mielenterveystyön ammattilainen. Hän lähti väkisin runnomaan minua päihdepolulla. Hän oli ollut yhteydessä järjestelmään, eli Aurorassa toimii kaupungin yksikkö, jossa on yhdessä myös HUS ja Kela. Eli kaikki saman luvun alta. Nyt yritettiin väkisin saada tuonne, mutta ongelmana on lähete. Lähetteeseen tarvitaan huumediagnoosia. Tämä on se syy, minkä takia minua lähdettiin ajamaan päihdepolulle. Tämä on se asia. Marit Sulavuoren mukaan osa palveluista, eli siis Helsingin kaupungin johdon, osa palveluista toteutetaan asumisen tuessa, mikä on päihde- ja terveyspalvelujen alaisuudessa, eli päihdeyksikkö. Tätä ei ole haluttu muuttaa. Sama henkilö kertoi myöskin, ettei missään tilanteessa ole otettu huomioon minun opintoja. Niitä ei edes mainita. Tämä työntekijä, joka on nyt edesmennyt, on kutsunut minua hulluksi. Hän on tehnyt sen puhelussa ja hän on ollut ilmeisesti useampaan tahon yhteydessä. Eli täällä toimivat HUS, Helsingin kaupunki ja Kela yhteistyössä. Olen lukuisia kertoja vaatinut yhteispalaveria. Siihen ei ole suostuttu. Eli ainoastaan huumeiden käyttäjänä minulle olisi järjestynyt asialliset palvelut. Tämä lopputietona, mitä olen tähän mennessä saanut.